Tervetuloa joulutaneetti, eli 13 luuttoa. Tässä 13 luutussa tehdään joulutortteja. Mulla on tässä yksi esimerkkimalli, mitä mä tossa ennen tätä videoa tein. Niin tää on tämmönen, tää on niinku väritetty tuota ja sit laitettu väliä käsittelyä. Ja mä oon löytynyt tän Tuvan Instagramista. Jos mä muistaisin, niin mä myönsin niitä tässä tänne tähän videoon, jos mä muistaisin. Mut mulla on tässä täyttäessä Tuva. Mä oon ottanut iPadilla ja mä oon sanonut sen tohon. Mä voin näyttää ton Tuvan tosta täyttäessä. Eli jos näkyy, niin se on tommonen pallo. Eli paperi. Sitten tehty pallo, rusetti, naru. Niin sama edellä medit tehdään tänään. Eli mä näytän, miten tämmönen sitten tänään tehdään. Mennään videon pariin. Eli etävaihe on se, että valitaan näistä papereista värejä. Mä voin laittaa nää tähän välettäin. Tässä mulla löytyy, jos haluaa tehdä punaista joulutorttia, täytyy tulla sinne, tai täytyy harmaata, sit sinistä mä näitä tahta samaa väritosta. Sitten vielä tästä löytyy, tai valtoinen, no valtoistakin löytyy, jos haluaa laittaa valtoista. Sitten löytyy tähtä teltainen, mutta tumman teltainen. Mä laitan näitä ihan taittia samanvälisiä. Tosta tässä voisin valita, jos haluaisin pintti mä näkyy. Ja mitä voit tehdä? Ja tämän mä vielä näytän teille, vihreä. Näistä mä valitsen yhden ja niistä mä tein jouduta. Päätös on tehty. Vihreä. Mä otan kaikki muut. Tästä voisi pääsi vihreän, eli näin, valkoisen, teltaisen, sinisen, harmaan, punaisen. Näin menee. Täällä teen näitä muita väleitä. Mä teen tästä rohta, tästä vihreästä. Tässä on pallo tuohon ja tuohon ja ne narut täällä. No niin, aloitetaan. Eli sun on tää paperi. Nyt tästä tapauksessa mulla on vihreä paperi. Sun pitäisi tehdä oikein tortin totonen. Niin apuna mulla on tässä, tai siis tähän sanot, että tynän ja viivottimen. Täällä teen viivottimen. Ja jos ei ole nyt viivotinta, niin apuna voi näyttää jotain tiliaa, mitä teet löytyy. Joku ohut tiliä. Tästä se on hyvä toi torttipohja. Laitat sen tiljan ihan miten päin haluatte. Ihan tänne päätyös, niin että hyvä. Päätte viivan. Päätte viivan. Päätte viivan. Ette tähän tiliä vedä. Se onnes lähtee pois. Tää on mun oma tiliä. Ei onnes. Älä tehty tilästä tilillä tosta muuten tää tilästä. Tää palautetta. Sitten. Tää pitäis leitata siten, että leitatte näitä viivoja pitkin. Aitat täsmälleen viivotten pitkin. Nehän on sitten, mä oon näyttänyt totoltaan paperiin. Nyt tässä on tää muotti tästä tiljasta. Se ei tullu ihanan, ei tullu ihanan tiljan muotin, mutta ei haittaa. Sitten sä tarvitset taas tämmöstä erilaista muottia. Mulla on tämmönen lumi, tämmönen pallohomma ja sit mulla on tämmönen leritynttilä, niin täällä pidetään isoja sitä piiriä. Aloitetaan isolla, laitetaan semman testillä. Eli ideana on se, että mä piirrän siis tämän ympyrämuodon, eli näin. Tätä vaattaa. Tää on helpompi piirtää. Näin. Tää voi, jos haluaa, niin voi tehdä silleen, että pitää sen olla vähän valtaisella paperilla ja liimaa sen tohon. Ja nyt on pienen. Ei ole tekemässä lumijuttuja, mutta silti. Olisi voinut olla vähän isompi paperi, niin olisi saanut noin narut, mutta ei haita. Sitten potsataan paperi. Ja tehdään ne narut. Eli ne narut tehdään ihan, että sä vaan pidät ohuun viivan. Sitten tehdään jotain tuvia, voi olla. Mä oon tässä täyttänyt
ympyröitä, viivoja, voi olla sydämiä, tähtiä. Tai ihan pelkästään, jos haluatte, niin vain liimaa ja sitten ja päälle. Mä etsin, mitä mä laitan tähän. Mä etsin idean. Mä piirrän tähän isompaa palloa, en tähän pienempää palloa. Tai tähän pienempää palloa. Mutta tähän isompaa palloa mä vielä jouluputin. Yritän, tai siis yritän piirtää. Huom, yritän. Eli pää. Silmä. Silmä. Näin tää jouluputti. Sitten sillä jouluputilla ja hattu. Tänne tämän. Ja sit sillä on tää. Tupsu tuolla. Jos haluaa, niin voi välirinillä vähän, mulla ei nyt löydy kaikesta tästä, että mulla on lisännyt välirinia tuota löytyy tästä, jipi, tästä löysi. Eli vaatosta tätä tarvitsee tästä, toi lumi on toi tupsu tai toi osuus on vaatunut, mun mielestä toi on vaatunut, noin, mä en nyt ala piirtää tai välittää enempää, sit putin on toi vaaratalo. Tää enemmän teijuuta, mutta tai siis tuolta lumia, ei teijuuta, vaan lumienteleitä. Semmonen joulutaankeli, mitä voisi tulla ehkä. Jalat. Vai pitäis to... Joo, jalat. Sitten joulupudilla on tommoset töpsit, tai ei töpsit, vaan tommoset pikkutennet. Sitten siellä on tärät. Noin. Sitten täältä piirrettynä. Jos mä piirrän vähän isomman, noin. Älä äänittää, mitä toi on, toi vaikka on. Sitten olette mielestään saanut hienon jouluputin ja tää, niin sitten voitte värittää valtoisella ton osuus. Löytetään punaista. Punaisella ton osuusen tosta mitä muu ei punainen. Ja jos ette halua, ja tonti paino voi laittaa myös punaisesta. Tosta punaisella, jotta ei hänen mun joulutannut, eli itse sen tattosen. Niin mulla tilaa jouluputti asu. Tää voisi nyt olla minä. Ja mitä tässä puuttuu? Ja se on parta. Ei jouluputti ole ilman. Jouluputti ei ole ilman partaa. Tässä tätä vaiheessa. Näyttää toi hienoa. Ja jos haluu, niin tän voi tämmöisellä puittolimalla laittaa, jos haluu. Mut sittenhän tää pieni. Ja siihen mä aion laittaa tontun. Eli... Ja siis mun on pakko näyttää ennen kuin mä aloitan tekee sitä tonttua. Mulla löytyy just tämmönen puinen jouluputti. Niin näyttää toi ihan samalta. Ei. Mä pidän vaan mä tontun tai lumiutan. Mä pidän lumiutan. Ja ennen kuin mä alan pitämään mitä huonoa lumiuttaa, niin tässä on siis tämmönen puinen lumiutta. Mutta lumiutta tehdään niin, että no, tehdään pallo. 1, 2, 3. Jos te olette nähnyt sen, että nähdään vielä joltain, eli 12 luttu, niin siinä mä tein ihan täsmälleen samanlaisen. Eli palloja ja sit mä tein niitä terot. Tehdään hattu. Mun mielestä siihen on ollut hattu silmä. Polttoaineen mulla ei sillä tavalla ollut polttoaineen enää. Silmä, silmä, silmä. Ei vaan tässä nappi, nappi, nappi. Ja luuta. Ja mitä puuttuu? Nää on valtosia. Valtosia. Se ostaa niinku valtonen. Sitten mä taasin tahtoväliä, ne on täällä, ei sitä oo, aivan on täällä olanssi, ei vaan entäs valtonen, ei vaan musta, menee välit, aivan se taas, nää tottuvat, nää löydä olanssi. No niin, mä löysin olanssin, nää puuttuu tästä. Eli tehdään olanssin enää, tai siis yritetään tehdä. Me tehdään olanssit silmät, paitsi ei silloin itse olisi. Ja mustaan tehdään noin napit. 1, 2, 3. Ja mitä täällä puuttuu, niin voi, jos haluaa, niin voi tehdä mustan tänne. Noin. Mitäs puuttuu tässä lumiutas? Jäi taattu jo musta. Tässä ei puutu mitään. Mä vielä tiedotan sen, että näytän vielä teille. Mä tiedotan tänne vielä hyvää joulua. Sitten on valmis. Noin. Nyt tiedotetaan hyvää
joulu. Ja tyytosi sinne, eli ho, hy. Bä. Olenpa työntötty. Joulua. Jou. Ah. Sitten voitte antaa tän ihan teille haluatte, äitille, isille, mummille, ihan teille haluatte antaa tämän. Mut tää oli joulutalent, eli... Tää oli joulutalent, eli... 13 tässä. Ehti vähän näitä lupia. Ei vaan siis joulutalenteja, että tässä oli siis tää mallitappale, ja tässä oli siis tää, mitä mä nyt äsken tein. Hyvää joulua, tää toisessa ei luo hyvää joulua. Mutta pidemmittä puhetta, me nähdään seuraavassa luutussa, mikä on siis 14, huomenna siis. Ja huomisessa luutussa, mikä mitä tehdään, mutta huomiseen luuttuun sitten. Ja tossa on vielä toi malli, mistä mä tatoin. Joo, mutta pidemmittä puhetta, hyvää joulua!